Minkälainen fiilis jäi kilpailu? No ei tosi hyvin. Se jäi viiliksen päälle ja no tulihan siitä hyvä kisa. Kerro startistasi. No mä painoin kaasua, käänsin ekan pukkiin. Joo. Painoin sitten ensin Devin hiekalle ja muuta. Nyt auto tuntui nopeassa mutkissa. Ei miltään. Kato ihan ne hitaasti. Nyt kääntyy johonkin. Millä mielillä seuraavaa kilpailuun? Ei millään. Ei millään, jos ajan samalla autolla. Jää traumatta Howardilla, se ajaa ruutsista. Kerro tilanteesta, jossa ohitit Devin. No lähe melkein ohittaa Devin tossa kun se käsi sisälinjalle ja yritin ohittaa hänet, mutta ei onnistunut. Safai, miten sinun tarttisi lähti? No, varovaisesti. Annoin muitten spinnalla siihen se ja sitten mä kun Pairuukka. Pahemmassa spinnailu toinen. Tai mittakama, niin pistin talan pohjaan ja lähdin ohittele porukka. No miten kerro tämä, kun pikakierros oli, niin vielä oli, kun tuo Super Jesse vielä oli lähellä ohittamassa sinua, mutta mitä sinä teit silloin? Puolustin siellä. Subway, miten sinun aikakierros meni? No paskasti tuli aina sitä corner cuttingia ja aika aina hylättiin. Ei siis hyvää kierrosta tullut. Ei tullut minkään kierrosta. Tuli aina se corner cutting. Miten, oliko talli tyytyväinen sun tulokseen tänään? Mitäkö se on niiltä? Minkälainen tilanne oli, kun kiinti perseelle kisassa? En nähnyt se tilanne. Yksi oli se sulki multa oven, mutta ei mitään ihmeellistä. Yleisö tänään sun puolella? Ei. Miksi Ainakaan mä ei? en nähnyt yhtään Suomen lippua. Vaan niitä ei ollut mielissä kilpailusta. Ja Oliko äiti katsomassa kilpailua? En mene niin. Pysy siellä. Kaikki saa vastata. Miltä renkaat tuntuivat? no pitää löytyi. Löyty. Italialaisen renkaat ei ollut mitkään syviä italialaisen radan, mutta ennen stoppi kulu pehmeät ja kaksi kerrasta ennen maalia kulu renkaat ihan alla. Minkälainen rengastaktiikka oli? Minkälainen taktiikka oli? Lähin kovilla. Kävin vaihtamassa pehmeät. Saavuin pehmeällä maaliin. Millainen oli sun rengastaktiikka ja millainen oli kisotaktiikka? Yritin saada se taktiikalla mentiin. Okei. Minkälainen aika-ajo sulla oli? Semmoinen perus aika jo. Rammasin siinä kiinnikin samalla aikaan.